Ja täällä Sami 311 ja jälleen Minecraftin parissa. Ja Creeperin metsästysspesiaali tääkin. Niin, eli tää on sen tarkoitus, että tässä ei tehdä mitään muuta kuin metsästään Creeperia sitten tää loppuu. Kyllä. Mä nyt vaan... Älä tipu oikeesti. Voi! Pippaduu. Missä mitä aseita? En mä tiedä. Tuo. Nyt ollaan samanlaisessa tilanteessa kuin oltiin viime vuonna. Viime vuonna oli mitä? Sellaisen. Tai nyt tarkoitit varmaan viime jaksossa. Ei muuten viime jaksossa ollut, kun siis joskus kun ne pelattiin. Ei kun siitä special... Oliko se siis special jaksossa? Tuliko? En mä vaan. Jes tuli. Woohoo! Mä saan ruuti. Menen nyt! Okei, tää menee sen taloja sitten. Joo, sit mä teen TNT:n vähän siideä. Onks sun 5? Oh! Se on zombi kitumas, jos sä huit sinne vadas. En nyt mä kattoo. Liian raakaa, ei sovi teille. No mieltä siis. Aina on TNT. No niin, ja nyt tässä loppuu tämä jakso. Kyllä. Morjens. Morjens. Moro. Joo, no niin. Hei. Ja jakso loppuu. Ja nyt laitetaan se